Tänään mä näytän meidän uuden trackin sample. Eli meille tuli harmaa track sample. Tää on tosi kliini, simppeli, tosi kliinejä yksityiskohtia. Mennään kattoo minkälainen tää on. Boom! Tässä se on. Elikkä niin kuin näette, hiton kliini. Vasemman reiden kohdalla logo. Vasemman rinnan kohdalla Embroil logo. Hihasta löytyy label tagi. Sit kun käännytään tälleen sivuttain, tosi kivat yksityiskohdat. Taskut aivan älyttömän hyvät. Tosi syvät taskut. Sit käännytään kokonaan ympäri. Mä dikkaan tästä tosi paljon, että on näin kliiniksi tehty. Elikkä meillä on oikealla puolella tasku, jossa on Embroil logo myös. Hupussa ei oo sitä keskisaumaa. Elikkä mä voin näyttää miltä tää näyttää, kun mä laitan hupun päähän. Näin. Miltä näyttää. Sairas. Ja tää on M-koko. Mä oon 185 senttinen. Elikkä mulle housut vois olla jopa nää, mutta mä sanoisin, että mä ottaisin LK:n huppari. Mutta tää on tosi kliiniksi tehty. Viimeisin, mut ei vähäisin todellakaan, on tää meidän custom chipperi, mitä jengi on mieltä tästä trackista. Mun mielestä tosi kliini. Ja itse asiassa nyt mä tajusin, harmaa käppi vois sopia tähän aika hyvin. Näin, oisko tää hyvä? Meidän uusi harmaa nahkalätsä. Sori, itse asiassa mun kengät on vähän likaset, niin tää ei ehkä näytä ihan smoothilta. Mutta oisko tässä fitti?